näette iloisen, mutta Nessen Jaskapojan. Hän leikkii joka päivä lumella. Tässä hän tekee hienoja hänen lumiveistoksiaan. Hän tekee niitä joka päivä, kunnes kova poika tuli paikalle. Kova poika on aina yrittänyt tää pientä Jaskapoikaa. Tässä näette kovan pojan luuveri. Hän itkee. Nyt, kunnes seuraavana päivänä Jaska laski taas liukumäkeä. Nyt. Jaska 14 viikkoa myöhemmin. Jaskan keuhkot ovat pian ihan tukossa. Jaska on heitetty 14 viikkoa lumipalloja. Hänen selkärankansa on murtunut. Toinen jalka ja käsi.